Moikka! Nyt mennään Kodanna-taikamaailmaan. Täällä on ihana, mieletön lumisade. Mulla on kohta tulossa kävijä, joka on menossa ensi viikolla naimisiin. Ja tää sade, joka tässä on tänään nyt vetänyt koko maiseman valkoiseksi, niin ei tässä tuu mitään muuta nyt mieleen kuin morsian ja häät ja puhdas valkoinen uusi alku. Ja tadaa, sen kunniaksi laitoin myöskin kotaan uuden oviverhon. Enkeli siinä toivottaa tervetulleeksi. Näin. Ja pitsiverho siinä. Löysin kirpparilta 2 eurolla. Näin niin kuin sivuhuomautuksena. Ja tässä. Ah, ihana tuli. Tänne on hyvä tulla. Ihanan valon tänne sisälle tuo myöskin toi ulkona oleva valkeus. Tänään tänne onkin tulossa poikkeuksellisen paljon porukkaa myöskin henkimaailman puolelta. Heistä on ihana juhlia meidän elämän merkkipäiviä meidän kanssa. Ja siellä puolella tiedetään tasan tarkkaan, mitä meidän elämässä on meneillään. Ja ensi viikon itsenäisyyspäivästä halutaan vielä muistuttaa, että he on mukana myöskin juhlimassa sankoin joukoin. Siellä puolella on tosi paljon porukkaa, jotka on ollut vaikuttamassa siihen, että me saadaan elää tässä ihanassa itsenäisessä maassa. Meillä on vapaus tehdä tästä elämästä just niin ihana, huikea, omanlainen kuin mitä halutaan, kuin mitä rohkeus antaa myöten. Ja sitä rohkeutta kannattaa kaivaa esiin. Se on sen arvosta. Kaikki on valkoista. Ja pehmeät. Ja puhdasta. Ja uutta.